Tämän videon sponsoroi Atradius. Atradius on luottovakuuttamisen, takausvakuuttamisen ja perintäpalveluiden kansainvälinen asiantuntijaorganisaatio, jolla on merkittävä rooli yritysten liiketoiminnan tukemisessa. Atradiuksen tarjoamat palvelut sopivat kaiken kokoisille yrityksille, olipa yrityksesi pieni, keskikokoinen tai monikansallinen konserni. Atradius vastaa asiakkaittensa moninaisiin tarpeisiin sekä koti- että vientimarkkinoilla. Kaikille Atradiuksen asiakkaille on yhteistä se, että he ymmärtävät luotonhallinnan merkityksen liiketoiminnan kannattavuudelle. Atradius on kansainvälinen yritys. Se toimii 52 eri maassa ja sillä on tiedot yli 240 miljoonan yrityksen maksutapakäyttäytymisestä. Atradius on vahva yritys, joka haluaa auttaa myös sinun yritystäsi kehittymään, jotta voit kasvattaa liiketoimintaasi ja maksimoida kaupankäynnin mahdollisuudet. Kun suojaat myyntisaatavasi luottovakuutuksella, käyt kauppaa turvallisesti myös uusilla markkinoilla. Lisäksi tiedät yrityksesi olevan turvassa erilaisilta luottoriskeiltä, kuten asiakkaan maksukyvyttömyydeltä tai konkurssilta. Hello, hello! Tästä lähtee YEL-keskustelu. En tiedä, onko tämä suuri vai pieni, mutta tämä toteutuu varmasti. Se on yksi selvä merkki tälle keskustelulle, toisin kuin monille muille. Tervetuloa Petri Roininen, korjausliikkeen puheenjohtaja. Kiitos, kiitos. Ja sitten Liisa Haneen, olet liikunta-alan yksinyrittäjä sekä tämän adressin alullepanija. Ja tämä adressihan siis pyrkii kumoamaan tämän nyt meneillään olevan hallituksen esityksen tässä uudeksi YEL-laiksi. Kyllä. Ja mennään tähän YEL-lain yksityiskohtiin kohtaan, mutta ihan ensimmäisenä kysyn nyt Liisa sitä, että kun tämä adressi, siinä on allekirjoituksia tällä hetkellä, yli 65 000 oli viimeksi, kun katoin. 67 000 ja 6 kappaletta, okay. Ja siihen se jäi. Siihen se jäi, selvä. Eli se on siinä, ja se luovutetaan tämä adressi tiistaina 6.9. Kerro siitä tapahtumasta, miten se etenee. Joo, eli meillä on tiistaina 6.9. kello 10 eduskuntatalon portailla niin mielenosoitus ja, tai mielenilmaus. Se on rauhallinen, hyvän tahtoinen mielenilmaus. Ja meitä kerääntyy sinne nimenomaan pienyrittäjiä, mikroyrittäjiä, yksinyrittäjiä. Me luovutetaan tämä adressi sosiaali- ja terveysvaliokunnalle ja paikalle on lupautunut jonkin verran kansanedustajia juttelemaan yksinyrittäjien, pienyrittäjien kanssa. Ja siellä on tarkoitus nimenomaan nyt osoittaa, kuinka paljon me vastustetaan tätä hallituksen muutosehdotusta YEL-lakiin. Hyvä. Ja semmoinen tieto vielä katsojille ja kuuntelijoille, että ministeri Hanna Sarkkinen, joka on vastuuministeri tässä, sosiaali- ja terveysministeri, eikö hän suostunut tulemaan vastaanottamasta vai miksi? Hän ei vastannut tiedusteluihin, mutta adressin kyllä vastaanottaa sitten sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtaja Markus Lohi. Okei, selvä. No niin, nyt sitten mennään näihin YEL-asioihin. Eli lähdetään liikenteessä. Nyt tuolla on varmaan paljon katsojia ja kuuntelijoita, jotka on yrittäjiä ja heille tämä yrittäjän eläkevakuutussysteemi on selvä, mutta siellä on myös paljon ihmisiä, jotka ei sitä ymmärrä. Selitetäänkö aluksi, miten eläkejärjestelmä toimii, tämä YEL-järjestelmä? Kun Petri, osaatko selittää se jotenkin tiivistetysti? No mä voin koittaa. Tämähän on siis tämmöinen etuusperusteinen järjestelmä, jossa on eläkelupaus ja sitten yrittäjät maksavat maksua kuukausittain ja täältä sitten kertyy sitä eläkettä. Jos mä niin kuin pelkistän sen, miten se toimii ja mistä on kysymys, niin tämä on vähän niin kuin samanlainen juttu, kun se eläkelupaus on sen kaltainen, että anna meille sun rahat, me pidämme ne ja lopulta maksamme sulle sen noin 5% koron niille rahoille. Joo. Ja siinä on se homman ongelma, että rahasto, maksuperusteinen järjestelmä olisi toisenlainen, siinä niin kuin säästettäisiin itselle eläkettä ja silloin saataisiin sekä pääoma että tuotto itselle. Joo. Nyt saadaan ainoastaan se tuotto itselle, se on se ongelma. Kyllä, joo, mennään tähän, että minkälainen sen eläkejärjestelmän pitäisi olla vähän myöhemmin vielä, mutta tähän liittyy myöskin sitten se, että tämänhetkiset eläkeläiset, eli ne ihmiset, jotka ovat olleet yrittäjiä omalla urallaan ja ovat nyt eläkeläisiä, niin jotta heidän eläkkeensä tosiasiallisesti tulevat maksetuiksi, niin sieltä
pyramidin alapäästä pitää tulla lisää maksajia, eli uusia yrittäjiä, jotka sitten maksaa nykyisten eläkkeitä. Joo, niin? Joo, tämä on juuri näin. Eli se järjestelmän rakenteellinen ongelma on se, että tällä hetkellä Suomeen ei oikeastaan tule muita kuin yksinyrittäjiä. Meitä pienituloisia yksinyrittäjiä, eli 93% Suomen koko yrityskannasta on jo pelkästään yksinyrittäjä tai mikroyrittäjiä. Vaikka meitä määrällisesti tuleekin enemmän, eli jos katsotaan tilastoja, niin yrittäjiä tulee enemmän, niin me ollaan niin pienituloisia, että meidän maksamat YEL-maksut, vaikka me kuinka maksettaisiin ne täysimääräisesti, ne ei tule riittämään niiden eläkkeellä nyt parhaillaan olevien ja tulevaisuudessa olevien eläkkeellä olevien yrittäjien eläkkeisiin. Ne ei vaan riitä. Eli etenkin kun eliniän ajan odote pitenee ja tulee koko aika indeksikorotuksia eläkkeisiin, niin se yhtälö on mahdoton. Että se on tavallaan se rakenteellinen muutos, mikä siellä on tapahtunut siellä yrittäjäkentässä Suomessa, niin se ei tuonnistu, jonka takia valtion pitää tulla väliin ja maksaa se väliin jäävä alijäämä. Tämä on periaatteessa ihan sama ongelma, oli se YELi tai TYELi tai MYELi, ihan samasta ilmiöstä on kysymys, että se eläkelupaus suhteessa siihen alla rahastoituun pääomaan tai alla olevaan niin kuin toimijakuntaa nähden on liian pieni, ja se on ihan sama, maksetaanko sitä niin kuin YELiä valtion verovaroista vai TYELiä ikään kuin veroluontoisista TYEL-maksuista. Niin. Tämä ilmiö on ihan sama. Joo, mä pikkusen selvennän tätä vielä, että katsoja pysyy messissä. Eli YEL, normaalisti kun palkansaaja saa palkkaa, niin hän maksaa siitä TYEL-maksun, hän ei tosin itse sitä näe, mutta se on joka tapauksessa maksettu siitä hänen bruttopalkastaan, eli työeläkemaksu, ja se on noin 25% hänen kokonaispalkastaan. Nyt yrittäjällä tällaista vastaavaa maksua, sitä kutsutaan YELiksi, ja ensimmäinen havainto, joka varmaan aikaisemmin on ollut, että no miksei sitten yrittäjä maksa omasta palkastaan täsmälleen samalla tavalla kuin palkansaajakin maksaa. Ja se syy on se, että jos se otettaisiin yrittäjän palkasta, niin yksikään yrittäjä ei maksaisi enää itselleen palkkaa, vaan maksaisi kaiken mahdollisen koko ajan osinkoina, koska näin pystyisi kiertämään tämän YEL-maksun. Sen takia sitä ei voi sitoa yrittäjällä palkkaan, vaan se täytyy tehdä jollain toisella tavalla. Ja tässä on avainsana tämä työtulo. Nyt arvioidaan, pitää ilmoittaa työtulo ja miten se työtulo arvioidaan. Siitä on nyt kysymys. Eli nyt sitten tähän saakka valtio väittää, että yrittäjät arvioivat sen alakanttiin. Eli teidän työtulon pitäisi olla suurempi kuin se on. Ja näin. Tästä on nyt kysymys tässä YEL-lain muutoksessa. Niin nyt mä sitten kysyn teiltä, eli kun te vastustatte tätä, niin miksi yrittäjän pitäisi saada maksaa vähemmän? Olla ikään kuin vapautettu siitä eläkemaksusta, jota palkansaaja tekee koko ajan. Niin. No siis näkökohta on se, että siis yrittäminen ei ole työtä. Ja sitä nyt yritetään yrittämistä väkisin tunkea niin kuin palkkatyöformaattiin. Yrittäminen omistamista, sijoittamista, liikeideaa, riskinottoa. Se voi olla työtä, se voi olla ihan pirusti työtä, mutta se voi olla olematta työtä. Mm-hmm. Voi olla 1, 2, 3 yrittäjää. Ja silloin niin kuin yrittäjäeläkkeen survominen tällaiseen niin kuin työtulomalliin niin on niin kuin hypoteettinen teennäinen vaihtoehto. Se ei kuvaa yrittäjyyttä, ja sen takia niin kuin nyt yritetään muuttaa tästä YEL-mallista yksi asia, eli laittaa se työtulo suuremmaksi ja jättää se koko muu rakenne ennalleen. Ja silloin tehdään niin kuin suuri karhunpalvelus suomalaiselle yrittäjyydelle. Tämä tulee niin kuin toteutuessaan, tämä hallituksen esitys, niin tämä tulee ajamaan ensinnäkin suomalaista yrittäjyyttä ulos maasta. Se on niin kuin väistämätöntä. Viro on ihan helppo. Sitten mä kävin yhden keskustelun, niin puolen tunnin aikana me keksittiin 3 tapaa luoda rakenne, jossa koko tämän YELin voi kiertää. Kiinnostaa. Mä kysyin tätä joltain, joka on ollut valmistelussa mukana. Hän sanoi, että ei me ole tuommoista mietitty. Sitten kolmantena onko ne laillisia tapoja? On. Tästä tulee juristien kultakaan. Kolmas asia on tietysti se, että siis tämä uudistus tässä muodossa, tämä syö niin kuin muutaman 10 000 pienyrittäjän liiketoiminnan kannattavuuden tasolle, että se on syytä lopettaa. Joo. Eli tämä on yrittäjävihamielinen esitys. No mä haluaisin nimenomaan tuolta pienituloisten yrittäjien puolelta tuoda sen näkökulman, minkä takia me vastustetaan tätä, minkä takia se adressi on lähtenyt liikkeelle, minkä takia tästä on tullut tämmöinen barrikaadelle nousu, koska sitä se todellakin on. Niin, kun se työtulon käsite on täysin fiktiivinen
ja koko yön laki on 50 vuotta vanha. Se on käsittämättömän vanha. Sitä ei kertaakaan kunnolla uudistettu. Siellä on vaan leikkaa liimaa, kun hätäisesti tehty korjauksia. Niin se ei kerta kaikkiaan vastaa enää tätä nykypäivän yrittämistä. Eli kun on niin paljon pienituloisia ja yksinyrittäjiä, niin meidän vertaaminen tavallaan siihen palkansaajaan on aivan älytöntä enää. Mm. Se on älytöntä monesta näkökulmasta, mutta erityisesti siitä näkökulmasta, että fakta on se, että suurin osa meistä ei tienaa sillä tekemällään ammatin harjoittamisella yhtä paljon kuin palkansaaja. Kun lähtökohtainen ajatus on aina ollut se, että kun sä ryhdyt yrittäjäksi, niin sä tienaat 1,5 kertaa, ehkä jopa 2 kertaa enemmän ikään kuin välittömästi, kun sä ryhdyt yrittäjäksi. Mutta nyt globaali kilpailu, se, että miten hinnat on kilpailutettu, kuinka paljon jokainen voi laskuttaa, paljonko kuluttajat maksaa, on aiheuttanut sen tilanteen, että suurin osa pienistä yrittäjistä ei suinkaan tienaa enemmän kuin palkansaaja, vaan päinvastoin huomattavasti vähemmän. Mm. Eli meidän mediaani menee melkein siellä 2000 euroa kuukaudessa bruttona, kun palkansaajien mediaani on päälle 3000 euroa bruttona, niin tämä gäppi on niin suuri. Nyt jos meidän laitetaan maksamaan sen... Anteeksi kysyä, onko tähän laskettu mukaan myös osingot? Mä puhun nyt vaan niin kuin suoraan siitä ikään kuin palkkatulosta. Palkkatulosta tai käteenjäävästä ansiotulosta, jos sä oot toiminimi, näin siitä. Ei ole tehty semmoista kattavaa arvioa siitä, että kuinka paljon se todellinen ansaita kaikissa eri yrittäjäryhmissä olisi. Mutta että jos me joudutaan maksamaan sitä yöliä ikään kuin sen mediaanipalkan mukaan, mikä on sen palkansaajan mediaani, se on jo lähtökohtaisesti niin korkea, että ne maksut on meille taloudellisesti täysin mahdottomia. Kyllä, kyllä. Niin, Petri. Voisin sillä lailla täydentää, että Suomen yrittäjien yksinyrittäjäselvityksen mukaan 60% päätoimisista yksinyrittäjistä ansaitsee bruttona 3000 euroa tai vähemmän. Siis 60%, 3000 euroa tai vähemmän kuin palkansaajien mediaaniansio on 3200. Tämä siis tarkoittaa sitä, että meillä on Suomessa rakenne, jossa yrittäminen ei kannata. Se ansainta on pienempää, ja nyt tämä YEL-uudistus itse asiassa tekee niin kuin valtavan loven siihen. Se saattaa leikata 25 000 yrittäjältä kannattavan toiminnan edellytykset. Mm. Ja siinä mielessä se on tosi surullinen, ja siinä mielessä tietysti niin kuin myös korjausliike tukee tätä Liisan ajatusta siitä, että tämä on pysäytettävä tämä uudistus, ja sitten se on valmisteltava huolella. Tasapainoisesti kaikki vaikutukset huomioon ottaen. Ei voida tehdä sellaista uudistusta, joka ajaa yrittäjyyttä ulos maasta tai lopetukseen. Joo, kyllä. Mä voisin selittää vielä katsojille sen tässä. Eli nyt kun tätä työtulo on tämä avainkäsite, se on juuri tämä fiktiivinen käsite, jonka ihan hyvin tässä sanoit. Eli kun sitä ei voida yrittäjällä katsoa palkasta, niin on kehitetty tällainen käsite kuin työtulo. Ja tämän työtulon pitäisi nyt jollain tavalla vastata toista fiktiivistä asiaa, eli työn arvoa. Ja nyt yritetään arvioida sitten kunkin yrittäjän kohdalla, mikä on hänen tekemänsä työn todellinen arvo. Ja tämä työn arvo sitten ilmoitetaan työtulona. Se on yksinkertaisesti rahasumma, joka siellä ilmoitetaan. No nyt, koska yrittäjien tilanteet vaihtelee niin älyttömästi, voi olla esimerkiksi, mähän on yrittäjä, mähän voin olla se, että okei, mä lähden nyt tammikuun alusta, mä lähden puoleksi vuodeksi Thaimaahan, enkä tee töitä ollenkaan. Ja sitten viimeiset 1,5 vuotta mä teen jotain 20%. Ja tai mä voin kesken vuoden, voi tapahtua aivan mitä tahansa. Niin sen takia tällainen arvio siitä, että mikä se minun työn arvo nyt sitten seuraavana vuonna tulee olemaan, on aivan hasardi. Kukaan ei pysty. Niin tähän on kehitetty tämä mediaanitulo. Miten se sitten pitäisi tehdä, jos ei kerran näin, niin kuin se nyt tehdään? Niin. No joo, tämä on hyvä esimerkki. Vastaava esimerkki olisi se, että me perustettaisiin se yhtiö, ja sä menisit sinne Taimaassa ja lekottelisit siellä, ja mä ahertaisin täällä, ja me maksettaisiin molemmat samanlaista yölliä. Kuulostaa mun mielestä hyvältä diililtä. Joo, sun mielestä kuulostaa. Mä en ihan heti ihastu tähän. Ja sillä välin täällä liikunta-alan yrittäjä tekee 7 päivää viikossa päästäkseen siihen 2000 kuussa. Joo, sä voit tulla osakkaaksi tähän meidän. Mutta vakavissaan, niin mä oon miettinyt sitä sillä tavoin, että tosiasiassa yöllin ja työllin ongelmat on ihan samanlaiset. Ne on etuuspohjaisia systeemeitä. Ja yrittäminen taas on paljon muuta kuin työntekoa. Se on riskinottoa, se on liikeidea, kaikkea mahdollista sijoittamista, omistamista. Miksi näitä ei yhdistetä yöllin ja työllin? Yrittäjällä olisi vapaus siihen, että hän voi joko maksaa itselleen palkkaa ja olla työllin
kaikkien samojen ehtojen mukaisesti kuin kaikki muutkin Suomessa, tai sitten hän voi maksaa vähän palkkaa tai olla maksamatta palkkaa. Ja jos hän on maksamatta palkkaa, hänellä on lukuisia muita keinoja kuin YEL huolehtia eläketurvastaan. On olemassa erilaisia vakuutuksia, sijoituksia. Hän voi säästää. No tässä on ongelmaksi sitten, että sanotaan se, että no kun tosiasiallisesti ihmiset eivät säästä, että sitten ne vaan elelee elämänsä, ja kun ne tulee eläkeikäinen homma, että Juman kautta mistään ei tule rahaa. Ajatelkaa tätä. Tässä maassa niin saa vapaasti valita aviopuolison. Tässä maassa saa vapaasti päättää, minkälaista ravintoa syö, elintavat, mihin kouluun lapset menee, missä päin asuu. Mutta sitten se, että mihinköhän ne eläkevarat sijoitetaan, niin tämä on niinku sellainen, että tähän meidän oma kompetenssi ei riitä. Mutta tässä, se on kuitenkin ihan pätevä vastaväite, että siis jos sitten kun ihmiset jää eläkkeelle, jos ne ei todella ole säästäneet yhtään mihinkään, niin valtiohan sen lopulta sitten maksaa heille. Sitten ollaan jonkun toimeentulotuen varassa tai missä nyt ikinä sitten ollaankaan siellä. Niin. Tämä pitää ihan mun mielestä paikkansa, että tavallaan tässä on ehkä niinku kaksi erilaista näkemystä, tai toki paljon, paljon enemmänkin näkemyksiä. Tärkeintähän on se, että niistä keskustellaan ylipäätään. Se, että me ollaan nyt tässä ja puhutaan niistä, niin tämä on niinku loistava. Taas pitänyt tehdä jo kauan aikaa sitten. Mutta niinku on se näkemys siitä, että se sosiaaliturva ja eläkkeet, se on ikään kuin se on kivijalka. Se on semmoinen niinku sosiaaliturvan kivijalka, mitä ei pidä heiluttaa, jonka puolesta tavallaan nämä, ketkä kannattaa tätä YEL-järjestelmää tämmöisenään, niin he puhuu hyvin vahvasti sen puolesta. Eli pitää vaan maksaa tarpeeksi, jotta se meidän sosiaaliturvan kivijalka pysyy, jotta kaikki pysyvät eläkejärjestelmä, jotta koko yhteiskunta on vakaa ikään kuin. Tämä on niin kuin hyvin pitkälle viety näkemys siitä. Sitten on niin kuin niitä ajatuksia, että se pitäisi vapauttaa kokonaan. Että kaikilla pitäisi olla vastuu itse maksaa. Kaikilla olisi vapaus ja vastuus itse hoitaa sitä. Mä ehkä itse olen siinä puolivälissä. Mä haluaisin kuitenkin vielä uskoa siihen ikään kuin sosiaaliturvan kivijalkaan. Mä toivoisin, että me pienemmätkin niin kuin maksamalla saataisiin oikeasti oikeudenmukainen eläke ja sosiaaliturva. Kun nyt maksamalla sitä minimiä, ja mä en pysty enempää, mulle ei jää rahaa enempää yrittämistä, maksamalla minimiä mä en saa mitään. Niin. Mä saan vähemmän kuin takuueläke. Mä saan vähemmän, se mun sairauspäiväraha on joku 30 päivässä. Mä en saa mitään, ja siitä huolimatta pienistä tuloista niin mä joudun maksamaan niin kuin noin 200 euroa kuukaudessa. Se on mun näkökulmasta valtava raha, ja mä en saa edes takuueläkettä. Takuueläkkeen saa pyytämättäkin. Mutta siitä huolimatta tämän sanottua, niin mä toivoisin, että tätä järjestelmää voitaisiin uudistaa niin, että me voitaisiin sekä pitää sitä sosiaaliturvan kivijalkaa minimiä maksamalla, saamalla sitten ehkä minimi, mutta kuitenkin näin. Ja siitä päältä sitten vapauttaa ja antaa ihmiselle se vapaus sijoittaa tai muuta. Joo, tietysti hyvä toive ja tavoite, mutta taloudellinen logiikka on tuota vastaan. Nyky-YEL toimii siis sillä tavoin, että jos mä oon 30 kaveri, mä liityn YELiin, mä 37 vuotta maksan 3200 työtulolla, mediaanityötulolla, mä maksan 3500 sinne rahaa, ja sitten mä saan noin 5% tuoton sille vuodessa ikään kuin yrittää eläkettä. Mutta ne rahat, mitkä mä oon sinne sijoittanut, niin ne jää sinne. Kyllä. Mä saan vaan tipattain sen tuoton. Sen sijaan, jos mä teen sillä, että mä käytän sen rahan siihen, että mä ostan jonkun yhtiön osakkeita tai sijoitusasunnon, niin eläkkeellä mulla on sekä se tuotto 5% että se pääoma, jolloin siis järkevästi toimiva yrittäjä valitsi ilman muuta tämän jälkimmäisen vaihtoehtoon, eli käyttää ne rahat itse. Ja sen takia tämä kertoo siis siitä, että tämä järjestelmä, tämä on niin kuin, meillä on isot verot ja isot tulonsiirrot, ja tämä eläkejärjestelmä on ihan samanlainen verotulonsiirtojärjestelmä kuin verojärjestelmä. Kyllä. Ja sen takia meidän pitäisi niin kuin keskustella nyt siitä, että kuinka tätä koko systeemiä muutetaan, oli ne sitten YEL:ejä, TYEL:ejä tai MYEL:ejä. Ei ainoastaan tämän yrittäjän maksusta, joka ajaa pienyrittäjää suuriin puliin. Kyllä, tässä siis sen verran haluan hallituksen ja valtion propagandaa tässä oikaista, että juuri niin kuin Petri sanoi, se on olemassa veroja ja veroluonteisia maksuja. Ja tämä lukeutuu veroluonteisiin maksuihin,
joka käytännössä kumuloituu julkiseksi rahaksi, ja se on aivan yksi ja hailee, mitä kautta se on sinne tullut. Se on kaikki yhtään samaa julkista rahaa. Joo, sillä on vain eri nimi. Kyllä, sillä on vain eri nimi. Mutta tähänhän voisi olla siis sellainen systeemi, tässä kun sanoin, että mitä Petri ehdotti, että se olisi kaikille vapaa, no sitten ongelmaksi muodostuu se, että joku ei maksa mitään ja jää eläkkeelle, ja mitä sitä sitten tehdään. Onhan olemassa pakollisia vakuutuksia. Kotivakuutus on pakollinen, eli voitaisihan se säätää niin, että sinun on pakko vakuuttaa itsesi, mutta sinun ei ole pakko antaa niitä rahoja valtiolle, vaan sun on pakko panna ne johonkin esimerkiksi yksityisen eläkerahastoon tai muualle. Saat sitten itse valita, miten sen teet. Plus vielä niin, että kun sitä eläkettä alkaa sitten sinne kertyä, niin mitä enemmän sitä eläkettä on kertynyt, sitä vähemmän sun aina tarvitsee sinne laittaa. Lopulta vapaudut kokonaan siitä maksusta. Jolloin varmistettaisiin, että niillä olisi edes jotakin siellä sitten. Joo, siis juuri tämän kaltaisia pohdintoja nyt tarvitsisi tehdä, ottaa tässä niin kuin time out niin. tälle koko hommalle ja miettiä sitä järjestelmän rakennetta, että millä parhaiten varaudutaan tulevaan. Ja ei ainoastaan tehdä tällaista yhtä niin kuin muutosta, jolla tosiasiassa on tosi haitallisia vaikutuksia. Ja sitten mä vielä korostan oikeasti, jos joku haluaa, niin löytää keinot sitten kiertää se. Niin sen takia time out. Tämä on hölmö. Niin, sano vaan Liisa, joo. Kun nyt on ollut lehtiotsikoissa tätäkin, jälleen on vähän lyöty yrittäjää siellä, niitä kyllä osataan, niin on tullut niitä otsikoita, että mikäli nämä rahastoitaisiin, nämä yölvarat, kun iso ongelmahan sitä tavallaan, jos ei tästä ole jo selvinnyt tästä keskustelusta, niin iso ongelma on se, että niitä yrittäjän eläkevaroja ei ole rahastoitu mitenkään. Eli kun työntekijöiden eläkevarat on rahastoitu aika hyvinkin, ja ne tuottaa todella hyvin. Ne on nämä samat eläkelaitokset, jotka hallinnoi niitä, niin nehän tuottaa siellä hyvin. Ja alun perin, kun 50 vuotta sitten tehtiin tämä YEL, niin niitä ei lähdetty rahastoimaan. Ajateltiin ehkä, että valtio on aina hyvä kumppani siinä ja takaa sitten alijäämät. Oltaisiin sen verran keskeltä sanoa, että katsojapysy. Eli rahastoiminen tarkoittaa sitä, että nyt käy niin, että kun me maksamme YELiä sinne pottiin, niin se kaikki menee saman tien jo eläkkeellä olevien ihmisten käyttöön. Eikä voi tehdä, että sijoitettaisiin jonnekin ja käytettäisiin sitten sijoituksesta tulevia tuottoja juuri maksamaan tämä. Joka takia nimenomaan se on niin heikolla pohjalla, että kaikki mikä siihen järjestelmään menee, niin maksetaan saman tien ulos. Jos mä tänään maksan mun parin sadan euron YEL-maksun, niin se menee sitten herra Virtasen eläkkeeseen välittömästi. Kyllä. Ja nyt on tosiaan niin kuin puhuttu siitä, että tämä rahastoiminen olisi mahdotonta, koska se maksaisi valtiolle tyyliin 9 miljardia, 10 miljardia. Näitähän on tehty, mutta eihän se YEL-työryhmä, joka istui monta vuotta, eihän ne tehnyt kuin tämän yhden pintapuolisen arvion siitä, että jos valtio nyt kerralla ikään kuin ottaisi tämän haltuun, jos valtio kerralla alkaisi rahastoida yhtäkkiä, niin totta kai sen hintalappu on korkea. Mutta ihan niin kuin Petri sanoi, että onhan näitä vaihtoehtoja erilaisia, että miksi me edes keskustella niistä, kun meillä on hienoja ekonomisteja ja talousasiantuntijoita, että otettaisiin erinäköisiä malleja. Kyllä mä ainakin uskon, että ekonomistit ja taloustieteilijät pystyisi ja sijoittajat löytäisi vaihtoehtoja, että jos me pikkuhiljaa lähdetään sitä pohjaa rahastoimaan, niin kuinka se jo auttaisi meitä 10 vuoden, 15, 20 vuoden säteellä? No mä keskustelen sen verran, että ei anneta niitä rahoja valtiolle, vaan keksitään jotain muuta, mutta joo. Joo, niin, tässä tulee just tämä niin kuin meidän järjestelmä on etuusperusteinen. Luvataan jotain ja sitten katsotaan, että onko meillä rahaa. Kyllä. Kun taas niin kuin se maksuperusteinen olisi juuri se, että sinä maksat rahastoon, ne on sulle korvamerkattu ja sitten sä purat sieltä. Mm. Ja semmoinen on monessa maassa, mutta meillä on tämä niin kuin lupaus. Ja nyt ollaan niin kuin tätä etuusperusteista lainsäädäntöä törmätty sen ongelmiin, niin muuttamassa tavalla, joka tekee huonosta vielä huonomman. Mm. Ja se on niin kuin se ongelma tässä. Ja mä ymmärrän sen, että tähän on finanssivalvonta puuttunut, että eläkeyhtiöt eivät noudata lakia tässä, se on se väite. Ja se on niin kuin olennainen kysymys. Mutta onko silloin niin kuin se oikea tapa korjata tilannetta se, että huononnetaan olemassa olevaa huonoa lakia, vai pitäisikö istua alas ja miettiä, että mikä olisi se parempi? Joo, mä sen verran vielä perutan taas katsojien takia, että tämä laki, niin kuin sanot, se on 70-luvulla laadittu, ja silloin on jo sanottu eläkeyhtiöille, että teidän pitää ottaa sitä työn arvoa vastaava osuus sitä työtuloa sieltä yrittäjältä, ja sitten työtulon perusteella määräytyy se maksu. Mutta se, mitä eläkeyhtiöt käytännössä ovat tehneet, on, että ne on uskonut suoraan sitä, mitä yrittäjä omaksi työtulokseen ilmoittaa. Ja se on johtanut siihen, että
yrittää ilmoittaa, hyvin iso osa heistä ilmoittaa minimin, koska haluaa pitää itse ne rahat mieluummin ja tehdä niillä jotain muuta. Tai ei voi maksaa enempää. No niin, sekin on aivan, että on iso osa semmoisia, joilla yksi kerta kaikkiaan ole. Ja sitten nyt tämä halutaan kurin, eli tässä tavallaan pakotetaan eläkeyhtiöt noudattamaan sitä lakia, joka on koko ajan ollut voimassa. Juuri näin. Ja sen takia he sanovat, että no ei tämä ole iso muutos. No se ei ole iso muutos teknisesti siellä eläkeyhtiön toiminnassa ehkä tai lain tasolla, mutta se on helvetin iso muutos yrittäjille. Paitsi että se on kuitenkin niille eläkelaitoksellekin se, mitä mä nyt olen jutellut muutaman kanssa ja finanssialan kanssa, niin se on heillekin ikään kuin ongelma, eli nyt pitää niin kuin ymmärtää, että tämä on tullut todella sieltä niin kuin finanssivalvonnalta näille eläkelaitoksille. Eläkelaitokset ei mennyt pyytämään, että saataisiko me kiristää näitä ehtoja. Se tuli sieltä vähän pyytämättä ja yllättäen. Ja pohjalla on toki tämä tarve koettaa saada sieltä niin kuin kiristettyä sit kassaan lisää rahaa. Siellä on se 400 miljoonaa, jonka valtio joutuu tällä hetkellä suurin piirtein joka vuosi maksamaan sitä eläkkeiden alijäämää. Ja nythän niin kuin sanotaan, että joo, tämä on marginaalinen muutos, mutta kun se lain vakiintunut tulkinta on ollut alusta saakka se, että yrittäjät nimenomaan itse vahvistaa ja ilmoittaa sen työtulonsa eläkelaitoksille, niin silloinhan se on. Me voidaan vaikka juridisesti lähteä haastamaan tätä, mutta silloin, jos lain vakiintunut tulkinta on ollut vuosikymmeniä tämä, että yrittäjät ilmoittaa sen itse, niin silloin se lakikin niin on näin. Eikö tässä pitäisi periaatteessa silloin sanktioida eläkeyhtiöitä, että hän ovat toimineet lain vastaisesti? Sitähän ne pelkää. Niin. Juuri sitä, ja sen takia nyt pitää sitten, eläkelaitoksillahan ei kerta kaikkiaan ole resursseja lähteä yhtäkkiä arvioimaan niitä todellisia työtuloja niin kuin yksityiskohtaisesti. Ei ne voi istua näin alas tässä yhden Liisa-liikuntayrittäjän kanssa ja ruveta miettimään, no mikä se sun työtulos on ja katsotaan sieltä. Niin pakkohan sinne oli kehitellä jonkinnäköisiä excelöintejä ja taulukoita, josta tuli tämä mediaanipalkka. Kyllä. No, otetaan sieltä nyt mediaanipalkka, kun meillä on tämä työtulo, niin tämä on aika kätevä. Laitetaan Exceliin mediaanipalkat ja tästähän me saadaan tämä. Ja sehän avaa vaan semmoisen matolaatikon erinäköisiä ongelmia. Naisten ja miesten väriset mediaanipalkat, paikkakuntakohtaiset, nuoret tienaa vähemmän kuin vanhat. Eihän tässä ole niin. Se on lähtökohtaisesti jo todella ongelmallinen ja nyt sinne pitää sitten keksiä lisää niitä erilaisia määreitä. Tärkeintä olisi, että sinne lakiin jätetään tarpeeksi joustovaraa nyt, jotta kukaan ei joudu hirttää itseensä tämän takia, että siinä on sekä eläkelaitoksille että yrittäjille edelleen sitä joustovaraa siellä lain tulkinnassa. Tämä auto, Petri, saatan ihan kohta nopeasti tähän väliin vaan tämän, kun muistan. Eli nyt käytännössä, jos tämä menisi tällaisenaan tämä laki läpi, niin käytännössä se seuraus olisi esimerkiksi se, Liisa, että sulle soitettaisiin eläkeyhtiöstä, sanoo, että me katsottiin nyt täältä, että sä oot tämmöinen ja tämmöinen yrittäjä, että meistä näyttää siltä, että sun työtulo on 25 000 euroa, sen perusteella sulle nyt määräytyy siitä 25% osuus maksettavana vuodessa, mitä se sitten tekeekään jotain reilu 5 tonnia. Ja sitten sä oot, ok, selvä. Nyt käykin niin, että sä päätät pitää sapattia, sä pidät 4 kuukautta sapattia, mutta on tehty suunnitelma talous. On jo etukäteen suunniteltu, että sinä et tänä vuonna mitään lomia tai mitään muutakaan pidä, sinä toteutat tämän suunnitellun työtulosi. Ja mitä, tää on nimenomaan suunnitelma taloutta. No, se ei yllätä tällä hallituspohjalla, että päädytään sellaiseen lopputulokseen. Siis tämähän on täysin looginen tämän hallituksen ratkaisu ja suoraa jatkoa massiivisille alijäämille ja muille. Että tämä on ihan samasta puusta veistettyä. Mutta siis tämän muutoksen, mitä nyt ollaan tekemässä, on selvää, että niin kuin finanssivalvonta on reagoinut siihen ja näin, se on niin fakta. Mutta sitten tämä on systeeminen muutos. Me on eletty tietyllä tavalla tässä maassa ja nyt tehdään systeeminen muutos. Ja jos tehdään systeeminen muutos, niin alkeellista ja ensimmäinen asia, mitä pitäisi tehdä, pitäisi arvioida sen vaikutukset. Kyllä, mutta on se arvioitu. Se on jäänyt tekemättä, eli ei ole tunnistettu sitä, että tämä ajaa yrittäjyyttä ulos maasta. Ei on, ole. Se on tunnistettu. Se on jopa hallituksen esityksessä. Se on lukee. Se on hyvin löyhästi. Se on osattu aika hienosti. Ei ole tunnistettu myöskään sitä, että muutama 10 000 yritystä joutuu kannattavuuskriisiin. Ei ole tunnistettu myöskään sitä, että minkälaisia rakenteellisia keinoja on ikään kuin muuttaa sitten niin kuin yhtiöiden omistusrakenteita ja sitä kautta irtaantua näistä vaateista. Eli tavallaan niin kuin tätä
tämän systeemisen muutoksen vaikutuksia ei ole oikeasti tunnistettu tavalla, jota pitäisi tehdä. Ja sen takia edelleen toistan time out. Joo. Siellä on se valtiovarainministeriön tämmöinen parin kappaleen, varmaan viittaat juuri siihen, se parin kappaleen kohta siellä lakimuutosehdotuksessa, joka on äärimmäisen löyhä. Se on suorastaan mun mielestä niin kuin humoristinen, ottaen huomioon, että tämä työryhmä teki 4 vuotta töitä, eikä siellä todella arvioitu ollenkaan näitä niin kuin vaikutus. Arviota. Ja sitten se lopputulema on se, että tämä todennäköisesti ehkä saattaa vaikuttaa haluun yrittää, tämä todennäköisesti ehkä saattaa vaikuttaa hintojen nousuun, saattaa olla hyvinkin todennäköistä, että yrittäjyys vähenee Suomessa ja toisaalta voimme odottaa jonkinnäköisiä vaikutuksia. Niin, siis eli se on niin kuin mä en tiedä, onko tämä se sama, tässähän sanotaan näin. Todennäköisesti yritykset pyrkisivät siirtämään ainakin osan kohonneesta YEL-maksurasituksestaan tuotteidensa hintoihin, jotta yritystoiminta säilyisi kannattavana. Hintojen nousu vähentäisi todennäköisesti yrittäjän työpanoksen kysyntää, eli siis asiakkaassa virta hidastuisi. Yritysten kannattavuus puolestaan selitetään tätä, ei varmaankin sen olisi tehdä, mutta... Se on todella niin. Löyhästi laitettu sinne ja ei siellä ole näitä, mitä Petri sanoi, ei ole Joo. tehty vaikutusarviota, Joo, okay. ei ole tehty, että et toi on niin, kuin niin suurpiirteinen ja niin epämääräisesti laitettu sinne, totta kai sillä on vaikutuksia, kaikki tietää, ei olisi varmaan tarvinnut 4 vuoden erinäköisiä työryhmiä, jotta me oltaisiin voitu päätyä tähän ratkaisuun, eli se osoittaa sen, että siellä ei ole kyllä pohdittu näitä kokonaisvaikutuksia. Joo, ja yksi asia, mitä tässä sanotaan, on tämmöinen ikään kuin tasapainon säilyttäminen, eli yksi argumentti, itse asiassa myös Suomen yrittäjistä, mikä on mielestäni aivan ääliömäinen argumentti, on se, että mulla on liikuntayritys niin kuin sullakin, me tehdään suurin piirtein, me ollaan kilpailijoita keskenään. Nyt sinä maksat YELiä ikään kuin sanotaanko rehellisesti, se minkä tavallaan kuuluisikin valtion mielestä maksaa, maksat sitä, mutta minä taas maksan minimiyöliä. Niin tämä antaa mulle ilman muuta kilpailuedun, koska mä pystyn myymään omia tuotteitani edullisemmin kuin sinä. Ja tällä tavalla sanotaan, että kun tämä saatetaan kaikille tasapuoliseksi, niin se vie tällaisen kilpailuedun. No miksi sellainen kilpailuetu pitää viedä pois? Että se on minun oma päätös, että minä hankin itselleni kilpailuetua käyttämällä siihen alempia YEL-maksuja, joista itse myöhemmin hyödyn sitten vähemmän. Toi on mun mielestä niin kuin niitä argumenteista kaikkein huonoimpia tässä keskustelussa. Mikä kilpailuetu se ihmiselle on, että hän saa huonon eläkkeenä sosiaaliturvan? Kilpailuetu. Mä teen sen taloudellista pakosta, mä puhun nyt todella niin kuin pienitulosten niin. yrittäjän äänellä, mut on pakotettu siihen. Ei se ole mulle kilpailuetu millään lailla. Mä tiedostan koko aika, niin. ja se on mulle valinta, että pystyäkseni tekemään tätä ammatin harjoittamista, mitä mä haluan tehdä, joka on mulle kutsumusammatti, ja jossa mä olen hyvä, niin mun on syötävä sieltä sosiaaliturvaan niin. ja eläkettä, niin enhän mä näin haluaisi toimia. Mutta semmoisessakin tapauksessa, että se olisi vapaa valinta, niin silloinkin miksei se saa olla vapaa valinta? Miksei sitä saisi olla vapaa, niin. kyllä. Joo, saa ja pitää olla vapaa-valinta. Mä ottaisin tähän sellaisen näkökulman kuin kasvun näkökulman. Kaikki vannoo koko ajan siihen, että kasvuhan tämän kaiken velkaantumisen hoitaa ja niin edelleen ja niin edelleen. No nyt kysytään sitten, että mitkä ovat kasvun esteitä ja mitkä tämmöiset yhteiskunnan asettamat tekijät ovat sellaiset. Mä ajatellaan semmoista palvelualan kasvuyrittäjää. Niin hän niin kuin asiakkaalta saamaltaan eurosta hän maksaa ensin alvit ja sitten hän maksaa työntekijöiden verot ja palkkaverot ja YELit ja yhteisöverot ja sitten ehkä osinkoveroa vielä, jos jotain jää. Ja nyt jos hän on yrittäjä, niin nyt vielä tuodaan tähän YELiin sitten pikkasen lisää. Silloin kun mä aloittelin yrittäjäuraa, niin mä kerran laskin sen, että sieltä asiakkaalta saadusta eurosta, niin 2/3 virtasi eri muodoissa, mitä äsken luettelin, niin verokirstuun. Mm. Ja sitten mä otin niin kuin lainaa, että mä pystyin maksamaan veroja. Kuulostaa ehkä jonkun mielestä hölmöltä, mutta se, joka on sen elänyt, niin tietää, että näin voi tapahtua, varsinkin jos haluat kasvaa. Nyt me niin kuin rakennetaan tällä YEL-uudistuksella jälleen yksi este kasvun polulle. Ja tätäkö niin kuin hallitukset pitää kysyä, että haluatteko te oikeasti rakentaa kasvun esteitä lisää, kun loogista olisi purkaa niitä, jotta me luodaan hyvinvointi Joo, tässä maassa. Tämä on hyvä pointti. Ja tässä kannattaa muistaa, että isoimmatkin yritykset ovat ensin olleet pienyrityksiä, kyllä. tosi tosi pieniä yrityksiä. Kyllä, tämä on tärkeä näkökulma, että siis mä nyt pikkasen karrikoin, mutta iso yritys on kohtuu helppo niin kuin johtaa, jos mä näin sanon, mutta se vaikea on kasvattaa se
päästä niin kuin tietylle tasolle, koska koko Suomen niin kuin tämä verotusjärjestelmä on rakennettu isoja yhtiöitä varten, ja siinä vaiheessa, kun sä kasvat ja sä hoidat kaikki nämä yhteiskunnan vastuut, niin se on oikeasti niin kuin jumalattoman vaikeaa. Joo, ehkä kyllä. Mä olisinkin ehkä kaikkein eniten huolissa, nyt mä oon keskustellut eri tahojen kanssa, mä oon keskustellut eri puolueiden eri näkökulmien, mä oon keskustellut finanssialan kanssa, just mä oon keskustellut eläkelaitosten kanssa, mä oon keskustellut hyvinkin laajasti tästä YEListä, niin siellä on aika vahvana tämä näkökulma sitä luovasta tuhosta, eli jos et sitten pysty tarpeeksi laskuttamaan ja jos et pysty hoitamaan niitä pakollisia maksuja, niin sinun sietääkin kuolla pois. Mä ymmärrän, tämä on ihan validi pointti, vaikka mä itse kuulun tähän joukkoon, joka tulee kuolemaan pois, jos näitä maksuja korotetaan, niin se on mun mielestä silti markkinatalouden näkökulmasta ihan yksi sellainen validi pointti. Joku voi olla tätä mieltä ja saa olla ilman muuta, se on ihan perusteellinen. Mutta sitten tullaan just tähän, että mulla on ollut myös kasvuyritys. Mä oon itse palkannut paljonkin, se kaatui koronaan, mutta mä olen ollut kasvuyritys. Ja silloin, kun sä oot kasvuyritys, sä et maksa itsellesi parin kolmeen vuoteen mitään, et mitään palkkaa, mitään. Kaikki menee siihen, että sä palkkaat työntekijöitä, investoit lisää sun toimintaan, laajennat toimintaa, palveluita, tuotteita. Jos siinä vaiheessa, no korona tuli ja kaatoi tämän yrityksen, mutta jos niin kuin siinä vaiheessa mulla olisi vaan mätkästy lisää YEL-maksua, niin se olisi jo kaatanut. Niin, eli erityinen huoli on niistä pienistä yrittäjistä, jotka haluaisi kasvaa, ja ne niin kuin joutuu ottamaan sitten sieltä, ne ei maksa itselleen mitään, ne omassa selkänahastaan, ne uskoo siihen, joo, että niistä tulee kasvuyrityksiä. Ja sanon vielä sen, että kun tämä luova tuho, se koskee vapaata markkinataloutta, me voidaan hyvin kysyä, että onko tämä vapaa markkinatalo. Mä olin just tätä samaa sanomassa, että siis markkinatalouteen kuuluu luovat tuho, ja se on ok, ja se tuhoaa jonkun osan yrityksistä, jotta toiset voi kasvaa, mutta tähän niin kuin sosialistiseen systeemiin kuuluu semmoinen luova tuho, joka tuhoaa kaikki yritykset. Niin. No se on toki tietenkin aika tuntuu julmalta tässä yhteydessä, ja tavallaan kun siihen liitetään tämä ajatus siitä, että millä tämä myytiin läpi sieltä, siis mulle mennäisi itku tulla, ja vähän tulikin, kun mä luin sen lähetekeskustelun siitä, että millä tämä silloin läpi laitettiin menemään sieltä valiokuntakäsittelystä silloin juhannuksena, niin se on todella otsikoitu näin, että hallitus haluaa parantaa yrittäjien eläketurvan. Se on todella myyty näin, ja mä, niin kuin mun täytyy sanoa, että kun mä oon nyt jutellut niin laajasti tosiaan eri kansanedustajien ja puolueiden edustajien kanssa ja muuta, niin mä luulen, että vilpittömästi moni on uskonut tähän, että tämähän kuulostaa hienolta, mutta eihän siinä järjestelmässä, niin kuin sanoitkin ihan tuossa alussa, kun aloitettiin keskustelu, ei siinä järjestelmässä mikään muutu. On täysin niin kuin perusteetonta sanoa, että parannamme nyt tällä muutosehdotuksella yrittäjien sosiaali- ja eläketurvan, koska mikään siinä järjestelmässä ei muutu, mikään ei parane, niitä ei ruveta rahastoimaan, siellä ei tule lisää vapautta siihen järjestelmään, siellä ei millään lailla tule mitään maksujoustoa, siellä ei oteta huomioon mitään joustoa. Ainoa, mikä on parannus, olisi parannus sinne valtion kassaan. Näin. Eli otetaan vain lisää rahaa erinäköisillä määreillä yrittäjiltä, ei se ole parannus. Voihan mullekin sanoa, että jos mä valitan, että mulla on hirveän ahdas asunto ja mulla ei ole tilaa asua, niin mulla sanotaan, että me parannamme sinun asuinolosuhteesi, ala maksaa lisää vuokraa. Niin, kyllä. Niin, saat isomman näin asunnon. Ja tämähän on valtion propagandaa, siis kaikki tämmöinen alivakuuttaminen, sehän on mahtava termi. Se kautta, jotain tehdään nyt niin kuin liian vähän, eli pitää tehdä enemmän. On, se on lähestulkoon yhtä hyvä kuin veroale. Siinä vaiheessa, kun umpikireestä tulee ylikireen, niin se on veroale. Mutta tässä on niin kuin lainsäädännöllisesti varmaan nyt kysymys siitä, että on ongelma, olemassa oleva lakia ei noudateta. Niin. Korjataanko se semmoisella tavalla, että tehdään niin kuin huonosta vielä huonompi, vai pysähdytäänkö hetkeksi ja katsotaan kaikki systeemimuutoksen vaikutukset, jolloin tulee hyvä, parempi ja myös niin kuin tulevaa kasvua mahdollistava. Niin. Tarkalleen ottaen tässä nyt on se tilanne, just niin kuin sanot, että nykyisin voimassa olevaa lakia ei noudateta, mutta se, että sitä ei noudateta, on parempi tilanne kuin se, että sitä noudatetaan. Juuri näin. Joo. Ja sen takia se on vakiintunut siihen malliin. Niin. Siitähän se juuri johtuu tavallaan, ja monen lain kohdalla käy näin, että se vakiintuu sen käytäntö joksikin muuksi. Niin, Suomessa on esimerkiksi on voimassa laki Suomen, siis tekijänoikeuslaissa on sellainen laki, että ei saa häpäistä alkuperäisteosta. Ja jos ihan tarkasti sitä noudatettaisiin, niin ei saisi tehdä esimerkiksi parodiaa tai mitään tällaista. On ja on vakiintunut käytäntö, että sitä ei noudata tästä lakia. Niin, joo.
Mutta kiitoksia tästä ja muistutus vielä siitä, että tiistaina on siis tämä adressin luovutus kello 10. Kello 10 alkaa mielenosoitus ja adressi luovutetaan kello 13, eli kello 10 ja 13 välillä. Tervetuloa Eduskuntatalon portaalle tiistaina.